pääidean oli se, että pidetään hauskaa ja tulee putki palloa ja kokoonnutaan. Ei se ollut Paisartsin pääideana, että tehdään miljoona futareita nyt. Päinvastoin, kun kaikki kokoontuu ja just se, kun se on ilmasta, kaikki pääsee. Siis vaikka minkälainen elämäntilanne sulla on, sä pääset aina mukaan. Ei siellä jätetä ketään ulkopuolelle. Ihan sama. Siis ei ole mitään väliä, että oot sä yksinhuoltaja vai onko sun molemmat vanhemmat, onko rahaa, eikö oo. Se ei ole se idea, vaan kun kaikki tulee, pitää hauskaa. Se on se idea. Ne auttoi meidän lapsuutta ja sitä koko nuoruutta niin kuin pääsemään eteenpäin, ettei jäädä pyörimään yhteen paikkaan, vaan että auttoi koulussa, vapaa-ajalla. Sä pääset sit sun omasta vapaa-ajasta tai siitä niin kuin sit sun normaalista elämästä vähän pois. Jos on loukannut jotain tai ollut kränää tai haukkunut toista ja sitten vielä on puuttunut siihen asiaan ja kertonut, miten se asia pitäisi hoitaa, niin se on muuttanut kyllä niin kuin sit sitä ajatusmaailmaa. Sitten jälkeenpäin miettii, että aina, että hei, tämä voisi hoitaa kyllä ihan eri tavalla. Ja se on tuonut sellaista itsehillintä Aisartsiin. Että kyllä Aisartsi opettaa noissakin asioissa paljon.